Miltä tuntuu, kun oot vaeltanut keskelle erämaata, paikkaan, josta sulla ei ole mitään ennakkokäsitystä, ja onnistut saamaan siiman päähän sen toivotun kalan? Tää on tunne, josta moni haaveilee ja haluaisi päästä sen kokemaan. Mutta toisaalta kynnys tällaisen kalastusvaelluksen suunnitteluun voi olla korkea. Me halutaankin tässä oppaassa madaltaa tätä kynnystä ja jakaa vinkkejä onnistuneen kalastusvaelluksen suunnitteluun. Tässä videossa me toteutetaan kalastusvaellus Lapin erämaahan ja näytetään pala palalta, miten vaellus toteutui, mitä reittiä kuljettiin, millaisista paikoista kalaa löytyi ja miten me niitä paikkoja kalastettiin. Samalla jaetaan paljon vinkkejä vaeltamiseen ja erämaaelämään liittyen aina joen ylittämisestä telttapaikan valitsemiseen. Tarkoitus ei ole antaa valmista vaellussuunnitelmaa juuri tähän kohteeseen, vaan käyttää tätä vaellusta ikään kuin mallina, jota voit hyödyntää ja soveltaa oman vaelluksisi suunnittelussa. Morjesta ja tervetuloa tämän video-oppaan päätösjakson pariin. Nyt on siis jäljellä enää se vaellussuunnitelman huipennus eli itse vaellus. Tässä jaksossa siis päästään toteuttamaan käytännössä se kakkosjaksossa tehty kohde- ja reittisuunnitelma. Vaelluksen kohteeksi me valittiin Suomen laajin erämaa eli Kaldorevin erämaa ja sieltä meille entuudestaan tuntematon seutu. Varattiin vaellukselle 6 päivää ja suunnitelmana oli patikoida yhden väliyöpymisen kautta varsinaiseen pääleiriin. Sieltä käsin olisi tarkoitus tutkia lähiseutuja ja yrittää löytää kalaa. Ja nyt sitten nähdään, miten meidän kävi. Kannattaa katsoa myös tämän opassarjan aiemmat 2 jaksoa, joiden linkit löytyy kuvauksesta, sekä tutustua vapallajalalla.fi-sivuille koottuun nettioppaaseen. Ja sen nettioppaanhan löytää helpoiten pikalinkillä kalastusvaellus.fi. Mutta nyt ei muuta kuin rinkat selkään ja suunta kohti Kaldorevin erämaata. Nyt ollaan saavuttu tänne reitin lähtöpisteelle ja oltiin etukäteen ilmakuvista katseltu, että tässä voisi olla semmonen paikka, mihin auton voisi hyvin jättää. Ja tässä olikin semmonen, tässä oli muitakin autoja ja pystyi turvallisesti ja hyvin tähän muita häiritsemättä auton tähän jättämään. Ja nyt me lähdetään tästä, nostetaan rinkat selkään ja lähdetään liikkeelle. Ja meidän rinkan kokoa ei kannata säikähtää, nimittäin meillä on nyt pikkasen tavallista retkeilijää enemmän kampetta. Meillä on kuvauskalustoa ja sitten meillä on toi iso backrafti, eli rinkat on vähän tavallista retkeilijää suuremmat. Ja tästä me lähdetään liikkeelle ja meillä on suhteellisen helppo aluksi suunnistuksellisesti, koska aika paljon polkua taitaa olla, vai mitä? Jep. 7-8 kilometriä on tuonne Näätämöjoelle tästä ja ihan jopa autotietä tämä alaku, mutta sitten mennään hyvää retkeilyreittiä kohti Näätämöjokea ja sieltä sitten eteenpäin. Eli päästään tässä iltaa vasten liikkeelle, mutta onneksi keli on sopiva, niin päästään ja vielä valosaa keliä, niin päästään varmasti hyvin tässä vielä tälle illalle etenemään. Tässä jaksossa edetään pääasiassa kronologisesti vähän sen mukaan, että miten se vaelluskin eteni. Kuvituksena on käytetty lisäksi klippejä muiltakin vaelluksilta, siltä osin kun niissä on sopivaa kuvitusta kyseiseen aiheeseen. Samalla kun me aloitellaan patikkaa, niin otetaan vielä sellainen vaeltajan checklist, eli muutama asia, jotka tulee muistaa jo etukäteen ennen reissulle lähtöä. Ensinnäkin onhan vaellus- ja reittisuunnitelma ilmoitettu jollekin vaellusporukan ulkopuolisellekin, eli joku kotopuolessa tietää, missä teidän on tarkoitus liikkua ja milloin. Toinen tärkeä juttu on, että tallentaa puhelimeen screenshotit kartasta ja ehkä myös ilmakuvista ja ottaa myös kuvakaappaukset sääennusteista, koska erämaassa on harvemmin kenttää. Samalla kannattaa vielä tsekata, onko metsäpalovaroituksiin tullut päivityksiä tai onko jotain muuta yllättävää tietoa kohteeseen liittyen. Meidän tarkoitus oli siis vaeltaa varsinaiseen pääkohteeseen 1 yön taktiikalla, eli pitää välileiriä patikan varrella sopivassa kohdassa. Alkuosuus oli aika nopeata edettävää, sillä päästiin seuraamaan valmista reittiä ja suunnistaminen vei vähemmän aikaa. Tätä meidän reittiä ja sen kilometrimääriä käytiin läpi kakkosjakson lopussa, mutta niitä ei kannata liikaa tuijottaa, nimittäin sopivat päivämatkat vaihtelee tosi paljon maaston helppouden ja korkeuserojen mukaan.
Aikaa ja energiaa voi kulua moninkertaisesti, jos reitti kulkee esimerkiksi tasaisen tunturipaljakan tai mönkijäuran sijaan vaikkapa soisella seudulla tai sellaisessa paikassa, missä on paljon korkeuseroja tai tiheää pajukkoa. Me saatiin tosiaan rinkat selkään ja päästiin matkaan vähän suunniteltua myöhemmin, mutta onneksi kesäillassa riitti hyvin valoa käppäillä. Bonuksena saatiin kokea tää upea näkymä Kivijärven vaaran huipulla. Väliyöpymisen leiripaikka ei lopulta ollut täsmälleen se, mihin alun perin suunniteltiin tähtäävämme, mutta aika lähellä kuitenkin. Jos mahdollista, niin välileirikin kannattaa kohdentaa veden äärelle, niin saa vettä, juoma- ja ruoanlaittotarpeisiin ja tietysti jos on poltteet päällä, niin pääsee jo vähän kalastamaankin. Aamulla jatkettiin matkaa ja poistuttiin aika pian valmiilta polulta, jolloin suunnistaminen nousi tärkeämpään rooliin ja vei tietysti myös vähän enemmän aikaa. Ollaanko me suunnassa vielä? Niin ollaan. Joo, nyt kohta palo kun loppuu tästä, niin voi ottaa kompassi esille. Lähtee oikumaan kohti leiripaikkaa. No niin, nyt ollaan tultu ainakin meidän reissulta tyypilliseen tilanteeseen, eli joen ylittämiseen. Ja katsottiin vähän kartasta ja ilmakuvistakin, että on tämmönen aika pieni joki, niin tämmöiset kapeat paikat tässä toimii ihan hyvin. Joskus isolla joella voi olla parempi mennä leveästäkin paikasta, kun vesi jakaantuu isommalle alueelle, niin sitä on sitten luonnollisesti vähemmän. Tuosta näyttäisi pääsevän ihan hyvin. No niin, nyt kun ollaan lähdössä ylittämään jokea, niin aika monella löytyy varmasti kroksit mukana varusteista vaelluksella, niin niillä on hyvä lähteä ylittämään ja laittaa sen kantaremmin sieltä vielä, ettei lähde veen mukana killumaan. Ja paljajaloja olisi tietenkin paljon liukkaampia, sitten voisi tulla haavoja jalkoihin, mikä on vaelluksella aika hazardi juttu, niin kroksit toimii hyvin. Ja lantiovyö rinkasta ja rintaremmi myöskin, niin ehkä yleinen ohje, että kannattaa pitää auki, että toki se rinkka vähän heiluu enemmän silloin ja näin, mutta kuitenkin jos kaadut tuonne ja sulla on molemmat remmit kiinni ja näin, niin voi olla aika hankala paikka päästä ylös sieltä ihan äkkiä. Ylityspaikka kannattaa suunnitella etukäteen kartan ja ilmakuvien avulla. Tosin täytyy muistaa, että se ilmakuvan vesitilanne ei välttämättä täsmää sitä tilannetta, joka on vaellushetkellä. Kahlata kannattaa rauhalliseen tahtiin niin, että ehtii hyvin katsoa, mihin astuu. Lapin puroissa ja joissa vesi voi olla joskus tosi viileätä, mutta vaikka jaloissa rupeisi tuntumaan kylmältä, niin ei pidä ruveta hötkyilemään, vaan jatkaa rauhallisesti loppuun saakka. Kahlatessa voi myös tehdä mieli nousta välillä korkeammille kiville. Usein on kuitenkin parempi pysyä siellä pohjalla, koska kiviltä on aina aika iso askelma takaisin sinne pohjalle, eikä aina myöskään näe kunnolla, miten syvään astuu. Jos mukana on kahluvarusteet, niin kuin kalastajalla saattaa olla, niin niitä tietysti kannattaa hyödyntää. Syvemmässä virrassa täytyy muistaa, että kahluhousuilla veden varaan joutuminen voi olla hengenvaarallista, joten älä ota tyhmiä riskejä ja pidä kahluhousien vyö tiukalla. Ja vielä semmosena viimeisenä vinkkinä, että jos oot pitämässä taukoa, niin kannattaa pitää se mieluummin ehkä vasta ylityksen jälkeen kuin just ennen sitä. Tää siitä syystä, että sen ylityksen jälkeen tulee usein muutakin säätöä. Kenkien vaihtamisen lisäksi pitää ehkä vaihtaa joku kastunut vaate tai rakkolaastari. Toisaalta ihan väsyneenäkään ei kannata lähteä jokea ylittämään, että silloin mieluummin se tauko jo ennen sitä. Ja nyt kun ollaan veden äärellä, niin samalla muutama sana veden juomisesta vaelluksella. Nestetankkauksesta täytyy huolehtia vaelluksella ja juoda riittävän usein sen sijaan, että joisi kerralla suuren määrän. Kalastusvaelluksella seuraillaan usein vesistöjä, jolloin vedenottopaikkoja on tiheästi, mutta patikkaosuudella välit voi olla silti pitkiä. Yleensä litraisella juomapullolla kuitenkin pärjää. Yleinen suositus on, ettei vettä tulisi juoda suoraan vesistöistä, joten tähän ei uskalleta antaa kenellekään ohjetta tai suositusta.
Mutta meidän vaellusporukan kokemuksen pohjalta pohjoisen erämaavedot on melko riskittömiä juoda sellaisenaankin, kun käyttää vähän harkintaa siinä mistä vettä ottaa. Tän oppaan tekijöillä ei ole tullut kertaakaan oireita veden juomisesta Lapissa, vaikka sitä on juotu keittämättä tai puhdistamatta. Mutta jokainen tekee tässä oman harkinnan mukaan, eikä esimerkiksi puhdistustabletit paljon mukana paina. Tärkeää on se, ettei juominen jää vähemmälle siksi, että ei malta ruveta puhdistus- tai keittohommiin, jos niin on suunnitellut tehdä. Joen ylityksen jälkeen meillä oli vielä pikkupätkä käveltävänä ennen kuin saavutettiin paikka, jota oltiin etukäteen suunniteltu leiripaikaksi. Paikka näytti myös paikan päällä hyvältä, joten pystytettiin teltta suunnitellulle paikalle. No niin, nyt ollaan laitettu leiri pystyyn ja oikeastaan perussääntönä voi olla se, että mitä pidempään meinaat siinä samassa leirissä olla, eli jos aiot olla useamman yön, niin valitse se sitä huolellisemmin. Oikeastaan leirin valitsemisessa tärkeintä on se telttapaikka, eli valitse telttapaikka, joka on riittävän korkealla ja tasainen, eli jos vaikka sattuu tulla isoja sateita, niin vesi ei valu siihen teltan alle ja pysyy kuivana. Ja toinen tärkeä juttu on se, että kannattaa valita paikka, missä on vettä lähellä, jotta saa sitten tiskivettä ja juomavettä ennen kaikkea ja pääsee peseytymäänkin. Ja kalastusvaeltaja varmaan miettii myös sitä, että siinä olisi kivat kalastuspaikat heti aukeisi edessä. Niin kuin meillä tässä edessä aukeaa hyvin vettä, missä on hyvät kalastusmahdollisuudet myös, niin ei tarvitse leiristä lähteä välttämättä kovin pitkälle kalaan. Ja semmoinen, mikä kalastusvaeltajalle ja vaeltajalle tietysti ylipäänsäkin on tärkeä, on se, että olisi kiva ehkä päästä tekemään nuotio, jos vaan metsäpalovaroitus sen sallii. Mutta nuotiota ei kannata, vaikka tekisi mieli, ei kannata tehdä ihan siihen teltan viereen, koska telttakangas on herkkää ja ne kipinät saattaa pahimmillaan sitten polttaa reikiä siihen kankaaseen. Ja toinen semmoinen juttu, mitä ei välttämättä tule ajateltua, on se, että usein kalastaja valitsee paikan, missä saattaa olla koskea tai jopa vesiputous ihan vieressä. Ja jos ei ole tottunut siihen, niin saattaa yllättää, että se äänihän ei sammu yöllä, eli koski kohisee läpi yön. Eli vähintäänkin sitten korvatulpat kannattaa ottaa retkelle mukaan. Lisävinkki telttapaikan valintaan on vielä esimerkiksi se, että jos telttailet lämpimillä keleillä, niin jos on mahdollista, niin teltta kannattaa pystyttää sellaiseen paikkaan, johon aurinko ihan ensimmäisenä paista aamulla. Tai sitten ainakin asettua nukkumaan niin, ettei ole just sen auringon puolella. Teltta nimittäin voi muuttaa nopeasti saunaksi, jos aurinko pääsee paistamaan jo aikaisin aamusta, eikä ole mahdollista avata läpivetoa telttaan. Yöksi tarvittavat kamppeet otetaan telttaan mukaan ja muut kamat voi pakata rinkkaan ja laittaa teltan apsidiin sadesuojaan. Tai jos apsidiin ei mahdu, niin rinka voi hyvin jättää uloskin, kun laittaa vaan rinkan sadesuojan päälle. Näin meillä useimmiten rinkat ja kamppeet säilytetään yöllä. Muista myös suojata ruokatarvikkeet myyriltä ja muilta eläimiltä. Esimerkiksi vahva kuivapussi on meillä toiminut ruokien säilytyksessä. Ja vielä viimeisenä, mutta tosi tärkeänä leirielämään liittyvänä pointtina on se, että kunnioitetaan luontoa ja pyritään jättämään luontoon mahdollisimman vähän jälkiä. Ideaalitilanteessa se leiripaikka näyttää lähtiessä siltä, kuin siinä ei olisi kukaan koskaan leiriytynytkään. Jätetään nuotiopaikka siistiksi, ei kalanperkeitä pitkin poikin ja tietysti kaikki roskat kannetaan mukana pois. Säilykepurkit, tölkit ja muut ei kuulu nuotioon. Päästiin varsinaisesti kalahommiin käsiksi kunnolla vasta seuraavana päivänä. Mukaan oli tässä vaiheessa liittynyt myös Juhon veli Topi, joka pääsi matkaan päivä meidän jälkeen. Nyt aloitellaan kalastusta ja ideaalitilanteessahan meidän leiri on tehty semmoiseen paikkaan, missä on heti hyvännäköisiä paikkoja ympärillä. Eli ei välttämättä tarvitse lähteä kovin pitkälle, vaan pääsee heti leiristä käsin kalaan. Nyt esimerkiksi tässä on tämmöinen booli aukeaa, lähdetään heti ensimmäiseksi kokeilemaan sitä. Ollaan tässä aamupuuraa keitoissa huomattu, että siinä vähän pintoa kaloja, eli ainakin jotain elämää siinä on. Ensimmäiseksi lähdetään kokeilemaan nämä lähipaikat ja sen jälkeen lähdetään pidemmän. On siellä. Joku sieltä otti. Eikkoharjus. Kala kuitenkin. Nyt tulee tämmönen pieni alamittainen, selvästi alamittainen kala.
voi jo yrittää päästää se vaikka selleestikin, ettei kosketa koko kalaa. Ja otetaan perhosta kiinni ja nätisti noin. Sinne se pääsi jatkamaan eloa. Kalasteltiin leirin lähialuetta ja haasteena oli vähän se, mitä oltiin osattu odottaakin, eli vesi oli valitettavan matalalla. Ottipaikkoja kuitenkin löytyi ja yksi sellainen, mikä oltiin etukäteenkin ilmakuvista skautattu, eli tämän viimeisen virran loppuliuku antoi Juholle reissun ensimmäisen mittakalan. No niin, nyt sattui tämmönen hyvä ruokakala meille. Ennen reissun lähtöä pitää tietenkin tarkistaa alamitat eri kalalajeille. Ja tämä täytti ne mitat täällä paikalla ja heti ollaan kalaa saatu ylös, niin kolkataan napakasti tuo silmien väliin ja sitten verestetään puukolla täältä näin kurkusta auki. Nyt kala on verestetty. Se on tärkeää tehdä aina heti kun on kalan saanut ja ei ole ihan pakko perata heti sitä tosiaan, mutta me ollaan ottamassa se nyt kohta ruuaksi tuohon, niin sama perata tässä näin ja sitten meillä on pussi tuossa mihin laitetaan se ja suolaa vielä tänne näin, niin säilyy paremmin. Kalahan säilyy tietenkin kelistä riippuen hyvin tai huonosti, että jos on oikein hellettä, niin kannattaa pitää sitä mahdollisimman viileessä ja meillä ei tässä ihan hirveän kuuma on nyt, niin voi laittaa se pussia vaikka reppuun ja kohta päästään syömään sitä. Tästä voi vattalaukusta katsoa sitten vähän, että mitä kala on syönytkin. Voi helpottaa sitten vaikka perhovalintaa, jos on samanlaisia perhoja löytyy. Aihe, mistä kuulee aika usein kysymyksiä, on kalan säilytys vaelluksella. Optimaalinen kylmäketju on erämaa-olosuhteissa kesällä yleensä mahdoton saavuttaa, ja sitä vaikeampaa se on, mitä lämpimämmät kelit vaellukselle sattuu. Vaelluksella pyritäänkin usein saamaan ruokakala tai kalat aina vain seuraavalle aterialle, jolloin säilyttämisaika on lyhin. Jos ollaan kauempana leiristä kalassa, niin jonkinlaista suojaa kalalle voi antaa sen pakkaaminen pussissa päiväreppuun niin, ettei aurinko pääse paistamaan siihen. Me ollaan usein käytetty tällaisia kestäviä pitkänmallisia pusseja. Pussin suun saa solmittua niin, ettei kalan lima pääse sotkemaan muuta kampetta repussa. Harkinnanvaraisesti ja kelin salliessa voi kalaa säilyttää pidempäänkin, vaikka yön yli, jos ollaan iltakalassa viileässä, eikä ole tarkoitus enää ruveta yötä vasten kokkailemaan. Lämpimillä keleillä säilyvyys on aina isompi haaste. Silloin esimerkiksi kalan kuljettaminen pidemmän matkan takaa leiriin kokattavaksi ei välttämättä ole viisasta. Silloin täytyykin varautua kokkaamaan kala siellä kalastuspaikalla tai harkita sen päästämistä. Kalalle sekä muille helpommin pilaantuville ruoka-aineille voi vaellusolosuhteissa tehdä sellaisia erämaa-jääkaappeja säilyvyyttä parantamaan. Me tehdään yleensä niin, että kala tai ruoka laitetaan johonkin varmaan suojaan, kuten riittävän vahvaan kuivasäkkiin, kattilaan tai rasiaan, jos sellainen sattuu olemaan mukana. Ja se astia sitten laitetaan jonnekin viileään ja usein kosteaan paikkaan. Tällaisia luonnon kylmiöitä voi olla esimerkiksi vesi tai varjoisa suokuoppa. Paremman puutteessa vaikka teltan liepeen allakin voi olla viileämpää kuin suoraan auringossa. Helpoin luonnonkylmiö on tietysti lumi, jos sellaista sattuu vielä kalastuskohteesta löytymään. Paikan ja astian tulee olla sellainen, että myyrät, ketut, linnut ja muut ei pääse niihin käsiksi. Yksi tapa säilyttää kalaa ja samalla valmistaa myös ruokaa on suolakalan tekeminen. Tätä on usein tarjolla meidänkin vaelluksilla ja sitä varten meillä on itse asiassa virallinen suolausrasiakin mukana. Kestävä pussikin toimisi hyvin, pääasia että se on tiivis. Ensin suolataan ne fileet hyvin ja sitten se virallinen suolausrasia laitetaan yöksi viileään veteen, lumeen tai suohon. Aamulla sitten saa suolakalaa vaikka leivän päälle tai susiin. Ja nyt kun tuli gourmetruuista puhe, niin toinen yllättävän helppo erämaaherkku on letut, etenkin kun kalastajalla on usein retkipannu joka tapauksessa matkassa. Parhaimmillaan luonnosta saattaa löytyä mustikkaa tai hillaa täytteeksi.
Seuraavana päivänä jatkettiin lähialueiden tutkimista. Saatiinkin muutama ihan mukava harjus vähän ylempää tuollaiselta suvantomaiselta jokiosuudelta. Nyt on kala. Ihan hyvä kala. Oi. Vesi on tosiaan täällä päin ollut poikkeuksellisen matalalla, eli on ilmeisesti ollut tosi kuiva kesä. Ja se tekee sen haastavan tähän kalastukseen, että esimerkiksi noi pienten koskien niskat ja loppuliuot on aika kuivia ja niissä on niin kuin olematon virta. Et normaalisti paremmalla vedenkorkeudella ne niskat ja just nämä koskien jälkeiset loput ja jopa koskien välissä voisi olla hyviä poteroita kaloille, mutta nyt käytännössä mitkä meille antaa niin kuin mahdollisuuden hyvälle kalastukselle on nämä isommat suvannot ja näissäkin vielä pitää etsiä se syvempi kohta. Mutta nyt on tässä hiljaisemman alun jälkeen niin ainakin allekirjoittanut pääsi mukavasti kalan makuun ja ilmeisesti toisellakin puolella Juholla ja Topilla oli joitain tärppejä ainakin ollut, mutta mikäs täällä ollessa erämaassa. Oi, nätti kala. Tässä on semmonen vinkki myös, että jos ei ole varma, että aikooko kalan ottaa ruuaksi, niin se melkein kannattaa tuossa haavissa, jos haavi on vaan käytössä, niin pitää tuossa veden alla. On paljon parempi siinä sitten operoida, että voi päättää, että ja voi periaatteessa mitata tuossa. Tämähän on nyt reiluston mitallinen, mutta jos vaikka olisi semmoinen tilanne, että ei olisi ihan varma, niin tässä haavissa on hyvä sitten vähän tarkemmin mitata. Onko ruoka kala, mutta eiköhän me tää oteta. Vaikka osa aterioista olisikin suunniteltu kalaruuiksi, niin sen varaan ei voi kuitenkaan täysin laskea, eli kalantulo ei ole koskaan automaatio. Meillä on yleensä mukana kevyenä varaproteiinina soijarouhetta, sillä voi tarvittaessa myös vahvistaa ruokaa, jos saalis jää toivottua vaisummaksi. Se, miten paljon kalan varaan voi ylipäänsä laskea, vaihtelee kohteenkin mukaan. Eri kalalajien kantojen hyvävoimaisuus vaihtelee eri alueilla, joten kannattaa suosia ruokakalana sitä lajia, joka pärjää alueella paremmin. Esimerkiksi jos suurin osa seudun saaliskaloista on harjuksia ja seasta sattuu tulemaan yksi parempi taimen, niin ne ruokakalat on yleisesti viisaampi ottaa niistä harreista. Yleisesti voi ehkä sanoa, että mitä tunnetummassa ja kalastetummassa kohteessa olet, niin sitä tarkemmin näitä juttuja tulee miettiä. On esimerkiksi ihan eri asia ottaa saman kokoluokan ja saman lajin kala helposti tavoitettavalla ja tunnetulla joella kuin jollain syrjäisellä erämaavesistöllä, mihin on ehkä täytynyt vaeltaa parikin päivää. Suomen ja Ruotsin Lapissa aluekohtaiset pyyntimitat sekä saalis- ja lupakiintiöt ohjaavat kalastusta ja ruokakalojen ottamista. Norjan Finnmarkin tunturivesillä alamittoja tai saaliskiintiöitä ei puolestaan ole. Tällöin vastuu sopivista ruokakaloista jää kalastajan harkinnan varaan. Kalastusvaellusta suunnitellessa ei välttämättä kannata tehdä sellaista reittisuunnitelmaa, että joka päivä joutuu etenemään, eli leiri vaihtuu joka päivä ja samoin rinkka nousee joka päivä selkään. Vaan toinen hyvä vaihtoehto on se, että tekee vähän niin kuin me ollaan tässä tehty, eli tekee yhden perusleirin, jossa on 2-3 yötä, ja siitä käsin tekee lyhyempiä retkiä. Ja sitten jos tästä leiristä lähtee vähän pidemmälle, niin ei tarvitse ottaa sitä koko rinkkaa mukaan, vaan voi pienemmällä varustuksella lähteä kalaretkille. Esimerkiksi mulla on nyt mukana tätä reissua varten tämmönen pienempi, suhteellisen kevyt reppu, johon mä saan sitten päivän tarvikkeet mukaan. Eli totta kai kalareissulle kun lähdetään, niin kalastusvälineet, vähän viihettä mukaan ja perhoa, mitä nyt itse tykkää kalastaa. Sitten vaihtovaatetta. Ja nyt kun mennään vähän pidemmälle, ettei ole vettä ihan koko aikaa saatavilla, niin totta kai vesipullo ja sitten vähän evästä mukaan. Ja ensiapulaukku on hyvä olla aina mukana, kun lähdetään johonkin päin leiristä. Ylipäänsä erämaassa ensiapulaukku on käytännössä koko ajan hyvä olla mukana. Vessapaperia, muuta vähän pientä tarviketta mitä tarvii ja sitten kompassi ja kartta on aina hyvä olla mukana, kun lähdetään leiristä vähänkään pidemmälle. Ja näillä sitten pystyy tästä leiristä käsin tekemään retkiä eri puolille, ei tarvitse koko aikaa rinkkaa kanniskella.
Tehtiin tällä vaelluksella yksi pidemmälle suuntautunut päiväretki. Kohteena oli järvi, joka oltiin tsekattu etukäteen. Koska meillä oli muutenkin mukana backraftit paluumatkaa varten, niin päätettiin ottaa ne tälle päiväretkelle mukaan. Kevyen kantamuksen kanssa kulkeminen on helpompaa, joten matkoihin ei tarvitse varata niin paljon aikaa. Meillä taisi mennä tälle järvelle kävelyyn juomataukoineen 1,5 tuntia ja sama sitten illalla takaisin. Matka oli 4 kilsaa suuntaansa. Satuttiin heti rantaan tullessa saamaan mitan täyttävä harjus. Se pääsi irti jo haavissa ja päätettiinkin vapauttaa se ja ottaa ruokakalat vähän myöhemmin tulevista kaloista. Alamittojen mukaan totta kai täytyy toimia, mutta sen jälkeen on kalastajan omalla vastuulla päättää, että kuinka paljon kalaa otetaan ja mitä kaloja vapautetaan. Joskus voi olla hyvä syystä tai toisesta vapauttaa saatu kala. Nyt meillä on haavissa kala, joka irtosi nätisti koukusta jo tonne haaviin, eli todennäköisesti se on saanut tosi vähän vahinkoa itse kalastustilanteessa. Me halutaan se nyt vapauttaa. Niin mä näytän suurin piirtein, miten tämmöinen vapautus toimii mahdollisimman tyylikkäästi ja sillä, että kalalle aiheutuu mahdollisimman vähän vauriota. Eli ensinnäkin se on pidetty koko ajan haavissa, ei ole nostettu rannalle, ei missään nimessä pidä pyörittää missään kuivalla mättäällä tai maalla, vaan pidetään se tuolla vedessä. Jos se kala olisi haluttu vapauttaa ilman haavia tai ilman kuvaamista, niin se olisi voinut suoraan napata koukku irti vedestä ilman, että siihen koskee ollenkaan. Nyt se on tuossa haavissa nätisti ja mä sen siitä vapautan. Jos me haluttaisiin ottaa tästä kuva, niin kun nyt otetaan videota, niin voitaisiin samalla tavalla ottaa kuva. Niin mä näytän senkin tässä. Eli tärkeintä on se, että kädet on märät kun koskee kalaa. Se kalan limapinta vaurioituu kuivista käsistä, niin kastellaan kädet ja nostetaan varovasti kala täältä sitä tukien. Harjus ennen kaikkea etenkin tosi liukas kala ja se on vikkelä, että se saattaa tästä lähteäkin. Mutta tässä vaiheessa esimerkiksi on ihan tyylikäs ottaa kalakuva, kun se just saa tuohon pinnalle. Niin täältä tukien ja tästä sen voisi heti ottaa kuvan. Mutta harjus on tosi vikkelä ja liukas ja sitä on tosi vaikea kuvata elävänä. Joten vapautetaan se nyt tästä pidemmittä puheitta. Ja varmistetaan, että kala lähtee omin avoin. Tässä tapauksessa varmasti lähtee, kun se oli hyvissä voimin. Kuten tässäkin nähtiin, niin elävän kalan kuvaaminen on usein aika hankalaa. Elävän kalan voi kuvata tyylikkäästi myös nostamatta sitä juurikaan vedestä. Tässä videossa Ruotsin vaellukselta Juho mittaa ja kuvauttaa reilu 50-senttisen harjuksen tähän tyyliin. Olennaista on, että kalan ilma-altistus on mahdollisimman lyhyt, eli laita kamerat ja muut asettelut valmiiksi ja nosta kala esille vasta viimeisenä. Elävän kalan nostaminen kannattaa tehdä veden päällä, jolloin rimpuileva kala ei päädy kuivalle tai kovalle maalle. Muista kalaa nostaessa tukea sitä riittävästi ja välttää puristamista. Meillä oli tosiaan tällä järvellä apuna backraftit, mikä antoi mahdollisuuden kalastaa myös sellaisia paikkoja, mihin rannalta ei olisi yltänyt. Mutta niin kuin tuossa tuli jo todistettua, niin aivan hyvin rannaltakin kala olisi tavoittanut. Järvien kalastaminen on Lapin erämaavesillä pitkälti samanlaista kuin missä muualla tahansa, ja mä oon tähän kuvitukseksi poiminut joitakin esimerkkiklippejä muiltakin pohjoisen reissuilta. Perusmalli on se, että jos nyt vaikka aloittaa heittelemisen jostain tietystä kohdasta rantaa, niin heittää siinä ainakin muutaman heiton vähän eri suuntiin. Jos se kyseinen paikka haiskahtaa oikein hyvältä apajalta, niin sitten kannattaa se heittosektori käydä tarkasti läpi ja vaihdella vieheitä. Mutta jos haluaa ottaa mieluummin laajemman alueen haltuun, niin voi heitellä aina muutaman heiton ja jatkaa sitten vähän eteenpäin ja heittää taas muutaman heiton. Tämä on ainakin meidän vaellusporukassa se yleisempi tyyli, eli tykätään liikkua paljon ja kokeilla eri paikkoja. Poikkeus on ehkä tilanne, jossa illalla alkaa kalat pintomaan riittävän lähellä rantaa. Tällaisessa tilanteessa saattaa sitten mennä vähän pidempäänkin, kun yrittää saada pintaperhon osumaan kohdalle ja kalan tarttumaan. Tässä videossa näkyy sellaisesta tilanteesta hyvä esimerkki. Yes. Sain!
Perholla kalastaminen järvellä ei ole muutenkaan tietenkään ihan niin nopeata kuin virvelillä kalastaminen. Siitä huolimatta perholla voi kyllä hyvin kalastaa järvelläkin, jos tuuliolosuhteet sen sallii. Jos ei kalaa ala kuulua, niin aina välillä kannattaa vaihtaa viehettä, joko mallia tai väriä, tai mieluummin ehkä molempia. Ja voi olla ihan hyvä haravoida uutta järveä niin, että kaverilla on vähän erityyppinen tai eri värimaailman viehe. Tällöin se sen hetkinen ottipeli tulee ehkä löydettyä nopeammin. Joskus sillä viehevalinnalla tuntuu olevan paljonkin väliä, ja joskus taas tuntuu, että tärppejä tulee ilman selkeämpää kaavaa. Jos järvi ei ole ihan läpeensä matala, niin viehettä kannattaa välillä vajottaa, niin tulee haravoitua myös vähän eri vesikerroksia. Itse usein annan ekan heiton vajota pohjaan asti, niin saa vähän käsitystä, että miten syvää siinä on. Pysäytyksiä voi tehdä myös kelauksen aikana ja vaihdella kelausnopeutta. Etukäteen järvestä voi ilmakuvien avulla löytää jotain otollisen näköisiä alueita. Esimerkiksi jos matalamman rannan lähellä on syvempi alue, niin sen laitoja itse lähtisin kokeilemaan. Toinen kokeilemisen arvoinen spotti voisi olla selkeästi muuta vettä matalampi kohta, kuten joku karikko. Selkeitä ottipaikkoja Lapin järvillä ja lammilla on myös jokien tai purojen laskupaikat ja niska-alueet. Usein hyvässä kalajärvessä onkin laskeva ja lähtevä joki. Jos muuten aika monotonisella rannalla on jossain kohdassa pienikin puron laskupaikka, niin se kannattaa käydä heittämässä. Tässä videossa näkyy tilanne Wätsärin reissulta, jossa tartutin pienen joen laskupaikasta sekä taimenen että harjuksen. Nyt on! Nyt on! Oi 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 oi! Noin sieltä. Ai ai. Ai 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 ai. Mutta ehkä sellainen selkein täsmäkohta Lapin järvillä on syvän ja matalan raja. Se on siis se kohta, missä usein kivikkoinen rantamatala vaihtuu nopeasti syväksi vedeksi. Syvän ja matalan rajan voi erottaa joskus ilmakuvista, mutta kirkkaalla säällä sen voi havaita myös paljaalla silmällä. Jos järvestä löytyy selkeä syvän ja matalan raja, niin se on ehdottomasti semmoinen kohta, johon kannattaa keskittyä, jos se vain on riittävän lähellä rannasta. Syvän ja matalan raja on myös hyvä täsmäkohta perhoa heittävälle. Ylipäänsä jos järven pohjatyypissä on jotain rosoisuutta, joka voi sitä kalan ravintoa sitoa, niin sellaisia kannattaa heitellä. Näitä voi joskus erottaa myös paljaalla silmällä, koska vesi on usein tosi kirkasta. Toisaalta yhtä lailla kalaa voi löytää sellaisista järvistä tai sellaiselta alueelta, joka on tosi yksitoikkoinen ja tasapohjainen. Ainakin oman kokemuksen pohjalta monesti järvien tai lampien kalastaminen onkin ihan tehokasta niinkin, että vaan heittelee ja etenee. Mutta nämä on tosiaan tällaisia hyvin perustason vinkkejä, mitä seisovan veden kalastukseen tulee. Mutta ainakaan omilla reissuilla ei yleensä ole tämän syvemmälle meneviä kikkoja tarvittukaan. Jos oot kokenut Lapinjärvillä kalastaja ja sulla on jotain omia täsmävinkkejä hihassa, niin laita ihmeessä jakoon videon kommenttina. Saatiin lopulta tällä päiväretkellä määrällisesti aika mukavasti kalaa, vaikka keskikoko olikin pienempää. Seuraavana päivänä meillä alkoikin jo paluumatka. Tarkoituksena oli meloa backrafteilla jokia ja järviä pitkin takaisin tien varteen samalla sopivissa kohdissa kalastellen. Koko matka ei tosin päästy melomaan, mikä tiedettiinkin kyllä etukäteen. Aina välillä pitikin pakata backraftit rinkkaan ja vaihtaa jalkapatikkaan. Ja aika paljon jouduttiin myös kahlaamaan koskia veden vähyyden vuoksi. Mutta tässä videossa ei käydä läpi sen tarkemmin paluumatkaa, vaan keskitytään jakson loppuosa sellaisiin perusvinkkeihin, mitä liittyy koski- ja jokikalastukseen.
Nyt ollaan tämmösen kauniin erämaisen joen rannalla. Ja monia varmaan kiinnostaa se, että jos ei ole ylipäänsä tunturissa tai koskilla paljon kalastanut, että mistä ne kalat löytyy tämmöisestä paikasta. Mutta ennen sitä niin semmoisena yleisajatuksena, mikä olisi hyvä ehkä kalastusvaeltajan ottaa mukaan retkelle, on se, että se saaliin määrä tai saaliin koko ei määritä sitä, että miten onnistunut se reissu on. Eli se reissu on paljon muutakin kuin se saaliin saaminen. Että se, että pääsee kalastamaan näihin hienoihin paikkoihin erämaahan, niin se on se, mistä kannattaa ottaa se fiilis, ja se kala on sitten bonus siihen. Eli mieluummin lähtee niin kuin pikkasen varovaisilla saalisodotuksilla ja yllättyy positiivisesti kuin toisinpäin. Mutta nyt jos lähdetään katsomaan tämmöistä koskea, niin jos koskikalastus ylipäänsä on ihan tuntematonta, eli oot kalastanut seisovaa vettä, järveä tai lampea tai muuta aiemmin, niin ehkä semmoinen yleisajatus, mikä tulee uutena, on se, että koskihan virtaa, eli vesi vie sitä viehettä. Eli viehettä ei tarvitse kelata niin nopeasti. Riittää periaatteessa, että sen uistimen heittää tai perhon heittää tonne virtaan esim. 45 asteen kulmassa ja melkeinpä antaa sen vaan mennä siellä ja sitten kelaa tämän lopun pois. Tämä on ehkä semmonen yleisajatus, miten koskea tai jokea kalastetaan. Eli heität vähän alavirtaa, annat sen mennä, ehkä pikkasen annat kelalla liikettä sen mukaan, että se viehe just ui siellä eikä mene pohjaan. Ja sitten kelaat lopun pois. Ja vähän niin kuin 1-2 metriä kerrallaan haravoit sen paikan läpi. Eli kaikki semmoset tarkat täsmäpisteet kalastetaan. Ja se myös, mikä eroaa järvikalastukseen ja tämmöiseen suvantokalastukseen tämmöisessä erämaassakin, on se, että kalahan ei samalla lailla liiku tuolla koskessa. Se ei niin kuin pyöri siellä ja vaihtele paikkaa, vaan se on yhdessä tietyssä paikassa. Se on ottanut jonkun asemapaikan, josta käsin se tekee semmosia pieniä tämmösiä ja sitten palaa uudestaan. Eli se on mahdollisimman helpon paikan ottanut itselleen, missä se pysyy mahdollisimman pienellä vaivalla paikallaan ja pystyy napsimaan ruokaa, joka tulee sen vastaan. Eli toisin sanoen se viehe tai perho pitää tulla just aika lailla siihen näkökenttään, mieluummin vielä sen näkökentän tähän yläpuolelle. Eli tässä on aika tarkka se, miten se viehe tulee, millä nopeudella ja mistä suunnasta. Eli sen takia mieluummin tarkkaa kalastusta, kuin paljon vaan pommitusta pitkällä heitolla. No nyt jos lähdetään katsomaan tämmöisen erämaisen kosken kalapaikkoja, tietysti on jokaisessa vähän erilaisia, mutta tietyt semmoiset samanlaiset elementit löytyy. Ja se mikä ehkä eroaa siihen, että jos olet tottunut kalastamaan vaikka Keski-Suomen koskilla, niin nämä erämaiset koskethan ei luonnollisestikaan ole perattu tai kunnostettu millään tavalla kalastusta varten. Eli siellä ei löydy semmoisia samanlaisia uomia välttämättä, mihin on tottunut. Ja se ehkä mikä suurin ero voi olla, on se, että tuo niin kuin kuivempi osuus, varsinkin loppukesästä, mihin kalastusvaellus usein toteutuu, niin toi varsinainen koskiosuus saattaa olla hyvinkin kuiva ja vähävetinen siinä mielessä, että sieltä ei löydy semmoisia poteroita, mihin kalat välttämättä mahtuisi. Saattaa löytyä, mutta usein ei. Mutta se, mikä on aina yleensä varma hyvä paikka koskessa, on kosken niska, eli tämä, missä tämä tasainen liuku lähtee niin kuin halkeamaan tonne varsinaiseen koskeen. Ja toinen samanlainen on loppuliuku, eli se, missä koski sitten lopulta laskee seuraavaan suvantoon. Tästä hyvin näkyy tommonen V-mallinen niska tuossa. Ja tuossa vielä näkyy hyvin, että tuossa on tommonen syvempi uoma. Yleensä se, että jos niska on ihan matala, niin siinä ei välttämättä ainakaan niin todennäköisesti ole kalaa. Mutta jos siihen menee tommonen syvempi uoma, niin se on erittäin todennäköinen, että siinä saattaa joku kala päivystää. Eli se siinä napsii ruokaa helposti, mitkä kaikki ruokahan valuu tavallaan tuosta virrasta alas. Eli tuolla on tommonen syvempi uoma, V-aukko, niin tästä mä lähtisin itse. Mä voin vaikka ruveta kalastamaankin tässä. Ja se muuten mikä unohtui vielä, niin lasit päähän. Erämaassakin niin turvallisuus ennen kaikkea ja suojaa koukuilta, jos vaikka kala pääsee irti just ennen kuin olet haavimassa sitä, niin koukku saattaa räpsähtää, niin kannattaa aina pitää lasit päässä. Ja lisää myös näkökykyä, eli polarisoivat lasit, niin mä näen nyt ton pinnan alle paremmin. Mutta tästä mä lähden heittämään. Mä yritän tähdätä tonne syvän päälle näin. Ei tarvitse tosiaan uittaa kovaa. Nyt se tuli sieltä syvän päältä pois, mutta periaatteessa
voin kelaa sen aika nopeastikin pois, koska mä oletan, että se kala on tuolla ja se ei tosiaan todennäköisesti lähde sitä seuraamaan. Uudestaan heitän pikkasen pidemmälle. Ohjailen vavalla. Se tulee sieltä. Nyt se on siellä syvän päällä. Nyt olisi se hotspot, milloin se kala nappaa, jos nappaa. Ja nyt se tulee sieltä syvästä tässä tapauksessa pois. Jos tää jatkuisi tasaisempana, niin tätäkin kannattaisi kalastaa. On nyt niin kirkas ja aurinkoinen keli, että on hyvin todennäköistä, että kala ei ole tuossa matalassa. Eli se on tuolla syvässä vedessä, jos se on. Taas pikkasen meni melkein samaan paikkaan kuin äsken, mutta tälleen haravoidaan tota niskaa. Ihan tonne nieluun asti. Ja sitten totta kai kannattaa heittää myös tää pikkasen ylempi puoli. Eli tämä mikä aukeaa tänne. Tässä varsinkin on tosi syvä, näkee oikein kun kuppaa tonne heitellen. Ja voi vajotella viehettä vähän. Antaa pari sekuntia välillä vajota, kelata, antaa vajota. Jos kala varsinkin tämmöisellä aurinkoisella kelillä on vähän syvemmällä, niin saattaa olla tuolla syvemmällä pohjakivissä kiinni. Ja sieltä sitten saattaa nasahtaa vajotuksen. Tässä on pari esimerkkivideota tämän tyyppisistä spoteista napanneista kaloista. Tän ensimmäisen Juhon hienon taimenen tärppiä en saanut nauhalle, mutta se iski nimenomaan tuollaisen veemallisen nielun suulta. Juho taisi siihen 2 kertaa heittää, eka ei ihan osunut sopivasti kohdilleen, mutta toisella sitten iski taimen kiinni. Oltiin siis etenemässä jokea meloen ja heiteltiin samalla just noita tollaisia selkeimpiä kalapaikkoja. Toinen videoesimerkki tulee Käsivarren erämaasta ja edellisen tapaan kalastajana on Juho ja alla Backcraft. Juho heitti uistimen tollasen voimakasvirtaisen nielun suulle ja taimen iski melkein heti kiinni komealla loikalla. No vähän on. Oi pitti! Viimeisessä videoesimerkissä niska-alueen kalastamisesta mä heitän pintaperhoa tollaseen tasaiseen niskavirtaan ennen varsinaista koskea. Yhden pienemmän kalan jälkeen tärppäs vähän napakammin. Ai vitsi, se oli hyvä kala. Tässä on nyt seuraava tämmönen otollisen näköinen koskipaikka. Eli kosken keskellä tämmönen vähemmän virtaava paikka, tuommoinen pooli tavallaan. Ja näyttää aika syvältä, niin tässä on kalalla tilaa hyvin olla. Tähänkään ei kannata ihan sokkona ehkä lähteä heittelemään, vaan mieluummin lähdetään katsomaan heti, että mitkä olisi niitä hotspotteja, niitä paikkoja, missä se kala luultavasti on. Jos lähdetään tuolta ihan ylhäältä liikkeelle, tuolla on muutamia kiviä, niin ne kiven taukset, siellä aivan hyvin voi kala olla oottelemassa, niitä pystyy perholla etenkin hyvin koluamaan sieltä ja virvelillä kanssa. Ja muitakin kiven tauksia näkyy ja sitten tuolla on tuommoinen iso kivi, niin sen juurella voisi hyvinkin olla syvä paikka, missä voi kalaa olla. Sitten joihinkin paikkoihin muodostuu tuommoisia peilejä ja siinä voi hyvin kans kalaa viihtyä, niin sitä kannattaa lähteä koluamaan ja heittämään tarkastikin. Sitten meillä on tuommoista pientä aaltoa tuolla, niin sen molemmilla laijoilla on semmoista virran rajaa, niin sitä on hyvä lähteä kans heittämään. Ja sittenpä meille jää vielä tuo koski, miten se jatkuu tuonne, niin siinä on taas uusi pieni niska, nielu, niin yhtä lailla kalaa saattaa olla siellä. Yksi hyvä kalapaikka myös koskessa, niin etenkin tämmöisissä kapeammissa paikoissa, niin koivuoksa vastarannalla. Siellä joskus roikkuu haukia, joku on saattanut sinne jättää, mikä ei kylläkään ole niin hyvä homma, mutta niitä nyt lähdettiin sieltä hakemaan.
Aika tiuka se on. Jos oltais jatkettu koskiosuutta vielä alaspäin, niin oltais päästy kalastamaan vielä se yksi sellainen kosken hotspot eli loppuliuku. Loppuliukuksi sanotaan kohtaa, jossa koski laskee järveen tai välisuvantoon. Itse tykkään fokusoida kalastusta nimenomaan niskalle ja loppuliukuun, etenkin vähävetisillä joilla, sillä kosken väliosa on yleensä turhan matala. Tässä näkyy pari esimerkkiä loppuliuuista tulleista tärpeistä. Tämä ensimmäinen tilanne on Ruotsin vaellukselta muutaman vuoden takaa. Mulla nappasi tommosessa loppuliuussa uitettuun perhoon harjus, jota ei tosin tässä videossa näy, koska se pääsi rimpuilemaan irti. Olisi varmaan pitänyt malttaa kahlata hakemaan se tuolta alempaa. Toinen esimerkkivideo tulee Norjan puolelta. Heittelin tuollaista loppuliuun sivua pintavieheellä. Kala iski ensin ohi, mutta seurasi uistinta ja iski sitten uudestaan ja tällä kertaa pysyi kiinni. Hieno kala. Me käytiin ensin heittämässä toi suvanto pitkä ja ajateltiin, että tullaan lopuksi tähän kosken alle, koska tää on niinku ison kalan paikka. Pintavieheellä on aina erityisen hieno saada kala. Suvannoissa tai mietovirtaisilla ja tasaisilla jokiosuuksilla kalastaminen on ehkä vähän sellainen seisovan veden ja kosken välimuoto. Näissä paikoissa kalat voi olla jatkuvassakin liikkeessä, eikä niillä ole välttämättä sellaisia asemapaikkoja. Jos virta on riittävän matala ja siinä on vaikka hiekkapohja, niin kalan saattaa tällaisissa paikoissa ponkata myös paljaalla silmällä. Kala voi paljastaa sijaintinsa myös pintakäynnillä. Tämmöinen tilanne näkyy hyvin tässä videossa. Näissä tilanteissa pintaperhostelijalla on etulyöntiasema, etenkin jos on yhtään vihiä, minkä näköistä ötökkää kala napsii pinnalta. Tässä videossa perhokalastan tasaista virtaa, jossa harjuksia käy syömässä pinnasta tai pintakalvon alta. En saanut kuitenkaan niitä millään ottamaan. Vaelluskaverilla oli puolestaan toimiva perho siiman päässä ja kokeilin lopulta hänen vavallaan. Ei mennytkään pitkästi, että sain itsekin sen reissun ensimmäisen suurkalaluokan harrin siiman päähän ja onneksi haaviinkin asti. Vaikka just tuossa videon spotissa kalat ei tuntuneet olevan kovin säikkyjä, niin yleisesti kirkkaalla joella kala säikkyy kalastajaa jo kaukaa. Jokivarressa kannattaakin liikkua varoen ja tehdä ensimmäiset heitot jo kauempaa, eikä rynniä suoraan rantaan tai kahlaamaan. Jos mukana on sekä perhovapa että virveli, niin ekat heitot ainakin itse heittäisin ennemmin perholla. Jos siihen ei tule tapahtumia, niin vasta sitten siirtyisin järeämpään suuntaan, eli viehepuoleen. Nyt onkin sitten saatu koko kolmiosainen videoopas pakettiin. Toivottavasti tästä on tarttunut matkaan vinkkiä sen oman kalastusvaelluksen suunnittelemiseen. Ja jos näin on päässyt käymään, niin jätähän videolle tykkäystä ja kommenttiin voit vaikka kirjoittaa, että minkälaisia aiheita toivoisit vielä tulevaisuudessa tuolla nettioppaan puolella käsiteltävän. Ja tosiaan kannattaa hyödyntää myös sitä nettiopasta, joka löytyy helpoiten osoitteesta kalastusvaellus.fi. Ja nyt ei sitten muuta kuin hyvää Lapin reissun suunnittelua tai itse vaellusta, jos sellainen on jo kalenteriin merkattu.